Tällä reissulla mä vietän yön luonnossa talvisessa kelissä. Mä rakennan oman majan, tuulastan ruokaa ja kokkaan kalaa ihan uudella menetelmällä. Tervetuloa seuraamaan seikkailua. Moikka. Tänään on hauska retki tiedossa. Mä oon taas täällä järven rannalla. Lunta on joka paikassa ja lisää tulee. Eli talviset maisemat jo. Nämä on varmaan ihan viimeisiä veneretkiä, mitä pääsee enää veneillä, niin nyt täytyy lähteä. Oli kyllä vähän katteleminen jo, että mistä pääsee tähän rantaan, kun kaikki rannat ihan jäässä, mutta tuolta löytyy yksi paikka, mistä sai onneksi veneen parkkeerattua. Mä otin mukaan atraimen, jos tänään päästäisiin tuulastamaankin. Tässä ei ole kyllä sitä vartta, se täytyy rakennella. Sitten mulla on virveli mukana. Ja mäpä näytän mitä mulla on repussa. Makuupussi löytyy. Takki löytyy yöksi. Tää on mielenkiintoinen. Ette ehkä arvaa mitä mä meinaan tällä tehdä. Tai tästä ehkä arvaat. Savustuspuruja. Ja tämmönen. Mä ostin tän kirpputorilta. Ihan siis tähän käyttötarkoitukseen. Mitä mä aion tällä tehdä. Eli mä aion tähän nuotion. Laittaa tänne pohjalle puruja. Ja tän päälle kaloja. Tää oli joku höyrystyskattila nimeltään, mutta mä ajattelin, että tää voisi toimia tähänkin. Ja sit kun siellä on puruja pohjalla ja tässä kaloja, niin musta tuntuu, että tällä voisi ehkä pystyä savustamaan kalaa. Mulla on ihan peruspakki. Pari lamppua tuulastusta varten. Tässä on hernekeitto, mä otin tän niinku varalle. Jos ei tuu kalaa. En mä tätä välttis syö, jos tulee paljon saalista, mutta mulla on kalastukseen vähän jigejä. Kiitoksia Ylämaallinnulle näistä majantekoa varten. Mut joo, täytyy nyt varmaan ensiksi alkaa rakentelemaan sitä majoitusta. Kello on nyt niinku 12:30 päivällä. Ja pimeä tulee kyllä tosi nopeasti nykyään, niin täytyy koittaa joku majoitus väsätä ja nuotio olisi aika kiva. Tää voisi olla ihan lupaava kohta. Tässä on tämmönen alue, siinä on vähän puita molemmilla puolilla. Kyllä mä sen varmaan tähän teen. Mä haen tosta nyt sahaa ja lähden vaan sahaamaan ihan sikana tuolta kaatuneita puita. Semmosia sopivia pätkiä. Katsotaan millainen maja lähtee rakentumaan. Olisi kyllä yksi visio kanssa oikeesti nukkua tuolla. Joo, tää on kyllä nyt mun mesta. Tää on niin täydellisen näköinen paikka. Jos tonne tekis nuotio, toi kivi lämpeis tosta kyllä ihan kunnolla. Se kyllä lämmittäis mua sitä varmaan yölläkin. Tää on vielä mun pituinenkin. Tonne voi jotain pehmustetta, niin tää on ihan täydet jopa. On hyvä. Joo, mä käyn hakemaan mun kamatkin tänne, koska tonne ei saada lunta, niin todella hyvä. Nyt on karpalat kyllä kypsiä ja
Näitä voisi tulla jossain vaiheessa syömään enemmänkin. Mä teen varmaan saman tien nyt tohon tuleen, niin toivottavasti tää kivi kerkee vähän imasta lämpöä siitä. Kyllähän se kerkee, jos mä yhä asti sitä polttelen tässä. Kyllä yöllä pitäisi olla joku 10 astetta pakkasta, niin ei täällä ihan kesäkeli enää ole. Joo. Ja pitää muutenkin etsiä poltettavaa puuta ihan sikana, jos mä meinaan tässä pitempäänkin nuotioa pitää. Aika märkiä on kyllä nämä puut. Saa nähdä miten ne syttyy. Nyt siellä möyhyää nuotio ihan kivasti. Kyllä tähän pitäisi varmaan jonkunlainen katos tehdä, kun mä katsoin, että yölläkin pitäisi tulla aika paljon vielä lunta. Saa nää kamatkin vähän johonkin. Eihän tonne saada lunta, missä mä aion nukkua, mutta tähän voisi tehdä semmosen. Jos tähän tekis pienen seinän ja tohon päälle sitten jotain havuja. Ois olla hyvä. Niin mä laitoin tohon reunoille noita isompia puita kuivamaan. Tuolla on sitten noita pikkupuita. Noitakin pystyy noita isoja sitten polttamaan, kun ne on tosta vähän sulanut ja kuivanut. Kello on nyt vähän vaille 3 ja nyt alkaa jo vähän hämärtymään. Saa nähdä miten käy tolle mun virvelikalastukselle, mutta tuulastamaan mennään ainakin. Muistakaa, että jos otatte elävästä kuusesta havuja, niin tarvitte aina maanomistajan luvan. Ei ole joka miehen oikeus.
hyvä tilanne. Maja on valmis ja nuotio on kuuma ja puutakin hain tohon. Tää kivi on kyllä... Tää on oikeesti tosi lämmin. Oi. Mä en tiedä miten mä pystyn... Tää vähän miettii missä kohin mä nukun. Koska jos mä nukun tossa kiinni, niin tää voi olla kyllä aika lämpöinen. Mä ajattelin, että mä kävisin tossa rannassa vähän koittaa heittää jigiä. Aika pimeä on jo, mutta kyllä tossa vielä jotain näkee. Ainakin lampun valossa. Jos hyvällä tuisella tulisi joku kala. Vähän alkaa olla jo nälkä. Mä varmaan sen hernekeiton vetäisin kohta, jos ei kaloja tuu. Sitten hetki tässä oleskelua ja eipä mene kauan, niin pääsee jo tuulastamaankin, kun on jo sen verran pimeätä sitten. Tässä on hyvä, tosi lämmin. Ai niin, kun täällä oli nää rannat aika jäisiä. Mä menen tuohon veneeseen heittelemään. Kyllä sieltä joku hauki voi tärpätä. Joo, rupee olemaan aika pimeetä. Täytyy ehkä huomenna aamuna kalastaa vähän pitemmän kaavan kautta. En usko, että tosta enää kyllä mitään tulee. Mä liian pääsis tuulastamaan. Täytyis varmaan rakentaa se varsi siihen atraimeen. Ja syö se hernekeitto, niin sit pääsis tuulastelemaan. Tuo mukaan. Täällä vähän alkaa olla jo viileä. Heti kun tuli pois tuolta majoituksesta. Täytyy mennä sinne takaisin. Ihan hyvä. Naula pitäisi saada vasaroitua tosta jotenkin läpi. Se lukitsisi ton puun tonne. Meni läpi. Siinä. Nyt atrain valmis. Seinä on tosi lämmin. Ja koska tää seinä on tässä ihan nuotion vieressä ja mä oon tässä toisella puolella, kaikki se lämpö mitä tästä nuotista tulee, niin heijastuu muuhun. Se on tosi lämmin paikka tällä hetkellä. Eiköhän ne hetkiksi riitä. Tää on ihan hyväkin laittaa ne tähän nuotion viereen. Just tuodut puut, niin ne tässä kuivaa
sulaa ja kuivaa samalla. Kello on nyt 7:30. Nyt on aika lähteä tuulostamaan. Mä vedän tästä takin päälle ja sit lähdetään. Mulla on vähän tämmönen tehokkaampi lamppu vielä tuohon tuulostuskäyttöön. Tällä näkee hyvin. Vähän vielä tuulee, mutta kyllä tässä jotain näkee jo. Nyt pitäisi jotain kalaa saada, niin pääsis sitten savustelemaan. Ei ainakaan luulisi, että olisi kovin nopeita nyt kalat. Vesi on tosi kylmää. Niin kuin ehkä näette, niin tää pienikin tuuli vähän rikkoo tuota pintaa ja heti vähän haittaa, mutta jos se siitä tyytys. Ei, siinä oli hauki, mutta se säikähti. No, mun täytyy nyt soutaa tonne vastarannalle, koska tästä ei tule kyllä tässä kohdassa mitään. Tää oli ehkä ihan hyvä päätös tulla tälle puolelle, kun tässä ei oikeastaan juuri näyttäisi tuulella. Siellä on iso lahna. Oi. Se oli valtava lahna. Vitsi kun säikähti. Kello onkin vasta se 7:15, niin no siinäkin on pikku lahna. Saattaa olla, että ne on vähän arkoja vielä tähän aikaan. Oi, lahna lätyskä. Älä säikähdä. Tossa se on. Ei, lähti karkuun. Oi, siinä on hyvä lahna. Ei vitsi. Okei, eli tilanne on nyt semmonen, että mä oon kiertänyt tän koko rannan, missä pystyy tuulostamaan, kun tuolla muualla tuulee, niin siellä ei oikeastaan näe mitään. Mä näin 2 tai 3 sellaista oikeasti aika hyvän kokoista lahnaa, mutta ne oli aika arkoja vielä. Kello on vasta 8:30, niin mä veikkaan, että ne saattaa sitä rauhoittua aika hyvinkin sitten. Mutta mä ajattelin, että mä käyn tässä välissä katsomassa tuossa yhden viereisen järven, nimittäin siinä on joskus ollut hyvinkin kalaa. Siinä on kanssa veneen, niin tästä ei ole pitkäkään matka kävellä siihen. Se on vähän turhaa ehkä lähteä tätä rantaa tonne takaisinpäin, kun mä just äsken kiersin sen, niin ei siinä varmaan vielä ole kalat tullut takaisin. Tää ainakin vaikuttaa siltä, että näkyvyys on hyvä täällä. Huppu siihen ja menoksi. Siinä eka saalis. Ei. Miten ne on noin arkoja? Minihauki. Mikä on oikeesti tosi pieni, mutta... No se jäi. Kyllä. Se on ensimmäinen saalis. Ihan hyvä osuu. Kyllä me jotain päästään sentään savustamaan. Tulihan sieltä toinen peli.
Semmonen. Samanlainen. Tai eikö aina sanota, että pienet kalat on kaikista parhaan makuisia, niin ehkä nää on nyt sit niitä. Oi. Se on jo hiukan isompi hauki. Ja säikähti. Tässä on ahve. Toikin voisi kyllä olla ihan hyvä. Katsotaan. En onko ikinä saanut tuulastamalla ahventa vielä. Kyllä. Sieltä tuli. Semmonen. Ihan hyvä kala. Siinä taas seuraava. Se on jo isoin hauki mitä on nyt tullut. Ihan hyvä saalis. Mä voin perkaan nää kalat tässä vielä pikaisesti, niin ei tarvii enää myöhemmin. Suomustan kanssa yhden näistä hauista, minkä mä nyt varmaan aamulla syön. Suomustaminen kannattaa tehdä aina ennen kuin perkaa, se on paljon helpompaa silloin. Siis tän kokoisen säre oli syönyt. Tän kokoinen hauki. Jes, kalat perattu ja pussissa. Sitten vaan takaisin leirille. Se oli pitkä reissu. Tässä tää nyt ois. Oma maja. Pitäis mulla vielä pelastusliivitkin päällä? Mä voisin ehkä ottaa pois. Kyllä on ihan selvä lämpö tässä seinän vieressä. Jes, meikä alkaa tässä nyt pikkuhiljaa nukkumaan. Aamulla sitten savustellaan kaloja ja muuta. Katsotaan millaista unet saadaan tässä majoituksessa. Ainakin mä oon ihan kivasti irti nyt tosta maasta, kun tässä on niin paljon tätä havua alla, että ei oo yhtään kylmä. Toi seinäkin lämmittää ja jonkunlainen liekkikin on tuolla taustalla vielä. Pitää katsoa, että se ei tuu kauhean lähelle, ettei leimaa koko makuupussi sitten tulee. Mutta joo, katsellaan aamulla. Hyvää yötä. Huomenta. Kello on 7:30. Vähän on viileä. Kyllä tästä täytyy koittaa elvytellä toi nuotio tosta ja ruveta heräilemään. Nyt aamu palaa. Mä koitan tosiaan savustaa noita eilisiä kaloja. Katsotaan mitä tästä tulee. Vaan pohjalle puruja. Laitetaan purujen päälle ihan vähän sokeria. Tuo siihen semmosen pinnan. Kalaan. Oho. Nämähän on vähän jäätynyt yöaikana. No ei oo hirveen pahasti.
Sitten vaan tonne nuotion päälle, niin varmaan katsotaan mitä tapahtuu. Laitetaan nyt vähän sivua tuokan. Otas pieni purkistus. Kyllähän se savuaa. Hyvin savuaa. Ai että. Ja nopeasti kypsyy. Vielä vähän aikaa. Mitähän ne rupeaa olemaan valmiita. Vaikuttaa erittäin valmiilta. Näyttää muuten hyvältä. Ai että, on kyllä hyvän näköinen annos. Tää sokeri tekee tän värin tähän. Sen takia se on tän värin. On hyvä. Pystyy vissiin savustamaan tälleen nuotiollakin. On muuten hyvä. Todella hyvä. Pitää tehdä useimmin tätä. Mulla alkaa akku vetelee ihan viimeisiä. Musta tuntuu, että tää video alkaa olla tässä. Mä käyn varmaan kohta itä vielä vähän heittää jigiä tossa ja sit mäkin lähden kotiin. Jos oot ihmetellyt, miksi multa ei tullut nyt niin paljon uusia videoita, niin mulla tosiaan alkoi tossa opiskelut ja mennyt siinä aika paljon aikaa, niin ei oo ollut ihan niin paljon aikaa kuvata näitä. Mut pitää koittaa ehtiä näitäkin kuvailla. Ja laittakaa ihmisiä kommentteja, mitä tykkäsit tästä ja mitä haluaisitte seuraavaksi nähdä mun tekevän. Nähdään. Moi! Aika hauskasti jäätynyt tää just tää, missä mä oon parkissa. Tossa on semmonen jäälautta, mun pitää jollain painaa tästä läpi.